消えた。
Thank you.
94. Niin. 94. Vaihtaa se erään numero tuonne. Syötellä.
Ihan vähän myöhemmin. Nyt oli hyvä liima. No jää, se oli käsillä. Ois tehnyt mun vartalon myös minusta. Se oli käden nyt tehnyt siihen. Ruskelee vaan ettei. Thank you.
mitään, niin me pommitetaan. Vauhtia vaan. Nyt se kiekko laidan kautta keskialueelle, syötte kaverille, mutta älä harhaita sinne. Saku, varmoja ratkaisuja. Syötellä pois. Thank you.
vähän mailaan. Lähtee varmaan paremmin sieltä. Thank you.
Iskoksi? Ei, yksi olla kasi jo. Se liekki pääsee Yeah, I'm going to go to the hospital.
Mitä laukauksia? Se nyt saatana tätä sinulta. Thank you.
Thank you.